Googlen omistama YouTube voi vähentää tubettajien mainostuloja, jos he sanovat jotain, mikä on YouTuben mielestä sensuroitava. Tämän takia tubettajat joutuvat miettimään, mitä he sanovat tai miten he muotoilevat asiat. Lähdemmekin nyt kyselemään vastaantulijoilta, mitä he ovat mieltä tästä asiasta. Mitä mieltä olet YouTuben tavasta vähentää mainostuloja sellaisilta tubettajilta, jotka käyttävät kanavillaan sensuroituja sanoja, esimerkiksi Hitler? Että on tosi ärsyttävää, että ajetaan sensuroimaan ihmisten puhumista siihen, että koetaan piilotella sanoja, jotka on ihan tavallisia arkipäiväsanoja ja kuuluu historiaan tai johonkin muuhun. Mä en näe näillä yhteyttä. Siis tavallaan sillä, että pitäisikö nyt sitten ruveta kirjoittamaan historiaa uudelleen. No ihan mahdottomaksihan tämä maailma menee, jos niin kuin aletaan sanoja sensuroida. Että joo, ei kyllä kuulosta tolkulliselta. Pitäisikö mielestäsi sanoille sniper ja psyko keksiä jonkinlainen korvaava sana? No ei, siis mun mielestä se on ihan, että sniper on ase ja psyko on niinku mielentila tai elokuva, että niinku, miksi sitä koittaa muuntamaan. Jos niistä ei saa puhua, niin kohta ei saa puhua mistään. Ei missään nimessä, ne on yksittäisiä sanoja ja toki kieli elää ja kehittyy ja sanat ja näin niin kirjoittajana mua kiinnostaa, mutta ei. Ja sitten lisäksi on olemassa vaikka paljon monta peliä, missä käytetään sniper-sanaa. Mikä nimet annettaisiin näille peleille sen jälkeen? Mitä mieltä olet sanasta unalive, koska sanat kill ja suicide ovat sensuroituja? Ei meillä voi olla kiellettyjä aiheita. Ihmisten pitää voida käsitellä aiheita. Ja jos sana kill on kielletty ja sen tilalle tulee unalive, niin parhaassa tapauksessa tämä kehittää ihmisten kekseliäisyyttä ja kieltä, mutta ihan älytöntähän tämä on. En nyt ihan tajua tuon pointtia, että miksi ne kaksi sanaa on sitten sensuroituja. Täysin keinotekoinen, se ei ole sana, sehän on siis joku ei-sana. Mitä mieltä olet siitä, että YouTubessa saa kuitenkin näyttää voimakasta väkivaltaa, vaikka esimerkiksi kiroilu on kielletty? No onhan nyt tosi ristiriitaista ja ylipäätään, miten YouTubessa sä voit näyttää melkein mitä tahansa, mutta sitten jos sä sanot jonkun perussanan, niin herran jestas, sehän on ihan hirveetä, niin on se vähän kyseenalaistettavaa, enkä kannata tätä ollenkaan. Miksi? Mä en ymmärrä koko touhua. Kiroilu ei ole mitenkään pahempi asia kuin voimakas väkivalta. Ja tämä ihan kuin viittaa siihen, että olisi. Että miksi väkivalta on normalisoituvampaa kuin kiroilu? Eihän tohon ole muuta kuin, että kaksinaismoralismiahan se on, eikä siinä musta hirveästi pohtimista edes ole. Vaikeuttaako sensurointi mielestäsi asioiden kertomista? Vaikeuttaa se tekee kaikesta monimutkaisempaa ja asiat jäävät epäselväksi kuin sitä on. Totta helvetissä se vaikeuttaa ja jos me ruvetaan kirjoittamaan historiaa uudelleen ja keksimään historiallisille tositapahtumille, henkilöille, paikoille, tiloille, ajalle uusia nimityksiä, niin eihän me kukaan enää tiedä mistä puhutaan. Sehän on ihan kauheata olla minkään hirmuvallan alla, mutta todella kekseliäitä juttuja on tullut ihmisiltä, kun he on joutuneet löytämään niin kuin asioille jonkun muun ilmaisukeinon kuin sen hyväksytyn ja silti ilmaisemaan ne. Uskotko, että YouTube tiukentaa sensuuria? Se on mahdollista ja niin luultavasti valitettavasti myös tapahtuu. Jos niin kun nämä merkit pitää paikkaansa, mitä nyt on tehty, niin tullaan suitsimaan lisää. Kaiken näköisiä sanalistoja tulee lisää. Se menee täysin mielivaltaiseksi metan sananvapauden rajoittamiseksi tämä touhu. Tässähän on kaikessa kyse vaan rahasta. Siinä vaiheessa, kun sensuurin löystäminen tuo heille lisää rahaa, niin ne varmasti löystää sitä ja nyt se kiristäminen näyttää tuovan heille lisää rahaa tai jotakin etuja. Onko tilanteita, joissa kielenkäytön sensuuri on hyvä asia? Vihapuheen kohdalla se voi olla hyvä asia, että esimerkiksi rasismia ja hyökkäävää puhetta, joka yllyttää väkivallan tekoihin, sellaista ei pitäisi hyväksyä, mutta muuten olen kaikkea sensuuria vastaan. Aika moni asia on semmoisia, että turhaan sitä ruveta sensuroimaan, kukin katsoo mitä katsoo. Jokaisella on kyllä vastuu siitä, millä tavalla toisille ja toisista puhuu. Voi olla suora olematta julma.